Remo täällä ja aloitan gameplay-sarjan tai oikeastaan kaksi, joissa vastustajana toimitte te, katsojat. Kaikkien olisi hyvä kuitenkin kuunnella tarkkaan tästä seuraava info, koska suorituksesi NHL16 Hutin onlineissa saattaa olla ottelun riittämättömät valitettavasti, mutta katsotaan, jos ne sitten mahdollisesti olisikin. Kuunnelkaa siis tarkasti. Jotenka mua vastaan saa tulla kysymään kahden tyyppistä ottelua Hutin ja vain Hutin onlineissa, ja nää on joko yksi wager tai kaksi bounty. Wager on etenkin englanninkielisillä tubettajilla suorastaan ylikäytetty sana, joka suomeksi tarkoittaa velolyömistä tai likoon panemista, ja tässä tapauksessa kyse on Hutin coinseista. Idea on yksinkertainen, eli molemmat pelaajat laittaa saman coinsmäärän tai pelaajan panokseksi, ja otteluvoittaja kuittaa toisen panoksen itselleen, ja häviäjä menettää sen. Tämän sarjan osalta pyrin pitämään tämän panoksen vakiona, ja suhteellisen pienenä, ettei koko homma riistäytyisi käsistä. Mutta silti riittävän korkealla pelien intensiteetin pitämiseksi korkealla. Tämä kolikkomäärä on 50 000 coinsia. Myöhemmin videolla asiaa variaatioista, mutta tämän ja myös seuraavaksi esiteltävän variaation tästä sarjasta tarkoituksena on siis saada YouTubeen näytteitä NHL16 Hutin gameplaystä parhaimmillaan, kun vastakkain ovat pelaamassa vain tietynlaiset pelaajat, eli ykkösdivarin mestarit. Tarkemmat ottelurajoitukset kohta. Mutta siis toisin sanoen, tämän sarjan myötä hyvät pelaajat pääsee vaikuttaa siihen, että ne pääsee näyttää niiden taitoja YouTubessa. Sitten tää toinen, Bounty. Toinen ikään kuin on pelimuoto, johon mut on mahdollista haastaa. Tässä Bounty-pelimuodossa teillä katsojilla on vaan voitettavaa, eikä mitään hävittävää, toisin kuin Vaagerissa. Ja tää on vähän niinku sama kuin viime vuonna. Voittosummasta saa 20 tonnia, mutta nyt hommaan sisältyy rajoituksia. Esimerkiksi kun Vaagereissa mä pelaan tällä normijoukkueella teidän normiengejä vastaan, niin tässä katsojille painettomassa pelimuodossa, Bounty-pelimuodossa, eli käytännössä suomennettuna siis palkkion metsästysmatseissa, pelaan samankaltaisella täysboostatulla joukkueella kuin viime vuonnakin. Ja sen näytän nyt tähän paikkaan. Tämä joukkue on lähtökohtaisesti paras joukkue, mitä koko Hutissa voi kasaan pistää. Ja se tarjoaa vastustajalle kovimman mahdollisen haasteen. Joukkueen keskipituus 195 senttimetriä. Silti keskikunnon ollen 84. Niin näin ollen se tarjoaa kokonaisvaltaisesti vielä kovemman vastuksen kuin viime vuoden haastesarjassa. Koska mun pitää luonnollisesti mainita myös tämän joukkueen keski-RP:t, niin 481, eli keskimääräisesti kaikki tämän jengin pelaajat on parempia kuin 97 Ovechkin. Joten mentäessä näihin matseihin, NHL16 Hutin saavutusrajoitukset ovat seuraavat. Vaagerin ottamiseen tarvitset vähintään 100 pelattua ottelua Hutin onlineissa ja yhden liigamestaruuden online-kausissa. Tämän sarjan osalta tilanne on siis suunnilleen sama kuin mitä mulla on tällä hetkellä. Joten tämän vuoksi mä en vois vaatiikaan tähän korkeampia liigamestaruusrajoja tai ottelurajoituksia tai vastaavaa. Mutta palkkion metsästysmatsin ottamiseen tarvitset vähintään 280 pelattua ottelua Huti Onlineissa ja 5 liigamestaruutta. Ja sitten näistä rajoituksista. Miksi? Näiden rajoitusten asettaminen ratkaisee kaksi suurinta ongelmaa, jotka koski viime vuoden haasta Remo-sarjaa, sekä pelin viihdearvon ja oman ajan riittävyyden suhteen. Eli viime vuoden suurin kritiikki haasta Remo-sarjassa kohdistui siihen, että niiden 136 matsin joukossa oli eräitä liian helppoja pelejä, jos ei tuntunut siltä, että mitä olisi ollut pelissä. Rajamalla mahdolliset vastukset vain ykkösdivarin mestareihin ratkaisee tämän ongelman täysin, ja nyt jokaisessa ottelussa on vastassa tämän pelin kivenkova ammattilainen. Toinen ongelma koski oman aikani riittämättömyyttä. Kun kaikki sai viime vuonna haastaa ilman rajoituksia, niin tuli vähän huono mieli siitä, että mä en pystynyt kanavan kasvun myötä sit loppuvaiheessa toteuttaa sitä haastesarjaa. Enää siten, kun mä olin alkuperäisissä rajoituksissa halunnut, joita siis ei edes ollut, mutta siis. Nykyarvioiden mukaan näiden sarjojen yhteenlaskettu ottelumäärä jäisi noin puoleen viime vuoden täysin ylimittaisesta haastesarjasta, joten näillä rajoituksilla mun omaa pelaamiskapasiteettia ei ajeta loppuun.
Ja kun muistetaan se, että kun mä voin hävitä sitä rahaa ihan huolella tämän sarjan suhteen ja näiden sarjojen suhteen, niin on luonnollista mainita, että sarjahan loppuu tietysti saman tien kuin multa loppuu coinsit. Joten sitten juttu siitä, että miten vaagereiden maksujen kanssa pidetään hommat legitteinä. Ennen jokaista vaageria mä laitan myyntiin kultaisen +7 maalivahtipuustin erikseen sovitulla lähtöhinnalla, johon tuleva vastustaja laittaa panoksensa etukäteen vaihtotarjouksena. Jos voitan ottelun, hyväksyn tarjouksen. Jos häviän, niin hylkään sen ja maksan oman panokseni voittajalle ostamalla hänen oman myyntiin laittamansa kortin. Minimisumma on siis 50k coinseina. Jos haluat pistää likoon enemmänkin, niin voihan niin tehdä, mutta se olisi vähän turhaa, koska itse en sitoudu coinsien muodossa kuin täsmälleen 50 tonnin vaakeriin. Tosin tästä nyt voidaan tietysti neuvotella, mutta pelaajan osalta sama juttu, eli voidaan käydä vaager myös pelaajasta, mutta silloin hommat sovitaan erikseen. Ja vastustajana voit laittaa likoon myös pelaajan mun coinsia vastaan, kunhan se kyseisen pelaajan arvo sillä hetkellä on vähintään 50 tonnia. Ja tää 50 tonnin yhteissumma voi syntyä myös kahdesta pelaajasta yhteensä, mutta ei enää kolmesta. Eli esimerkiksi sulla on kaksi pelaajaa, joiden yhteisarvo on 50 tonnia, kun niiden arvo yksistään on 25-25. Niin se kelpaa. Mut ei, jos on esimerkiksi kolme pelaajaa, joiden yhteisarvo on 50 tonnia, niin kuin 20, 20 ja 10. Siihen mä en enää lähde. Sen jälkeen vielä on hyvä ilmoittaa säännöistä koskien tulevia otteluita. Ja tässä niin siis on. Ja ne on hieman mukautetut. 5 minuutin erät, ei tappeluita eikä loukkaantumisia. Ja ne onkin ainoat muutokset perussääntöihin. Miksei loukkaantumisia? No, tää nyt on ihan semmonen, mikä tekin voitte ymmärtää. Ette te halua kukaan, että teidän tärkeät pelaajat loukkaantuu siinä kesken matsin. Mutta toi tappelut, mä en niistä perusta yhtään. Ja jos mä otan ne pois, niin mun suhteen sit pelistä ei katoa yhtään mitään. Joten ihan turha niitä on siinä laittaa. Sen lisäksi 5 minuutin erät 4 suhteen on paljon parempia. Siinä saa paljon suuremman otteen siitä pelistä, mutta kyllä 10 minuuttia, niin se olisi kyllä ihan liian pitkä aika. Mutta kyllä mun mielestä 5 on parempi kuin 4, varsinkin tämmöisissä matseissa, joissa panokset on kovat. Nämä perussäännöt on vaagereiden ja bounty-matsien kanssa muuten täysin samat, paitsi että wagereissa ei saa käyttää boosteja. Kun taas boostitiimimatseissa luonnollisesti voi. Tiedän sitten sen, että jos laittaa tähän sen vaihtoehdon, että ei tehostettuja pelaajia, niin peliistunto ei hyväksy edes kapteenikortteja. Joten lupaan palkkioksi kaikille Vaager-vastuksille automaattisesti uuden kapteeniston. Elikkä, no itse asiassa enemmänkin kuin täyden kapteeniston. Mä lupaan 2 kapteenikorttia ja 2 varakapteenikorttia palkkiona ylipäätään matsin pelaamisesta näillä asetuksilla. Toivoisin vielä luonnollisesti, että vastustaja tulisi juttelee PS-ryhmää, vaikkakin en hänen puheääniä pystykään nauhoittamaan. Sitten ajankohdista ja käytännöllisyydestä. Eli huomaa myös, että periaatteessa vaagereissa ottelurajoitus ei oo 1. Toisin kuin bounty-matseissa se on 1. 1 on omaa vaan mahdollinen siihen. Se on kuitenkin mä sit loppukädessä, joka aina päättää, että otanko mä toista vaageria. Esimerkiksi sama pelaaja voi ottaa mä vastaan sekä 1 bountyn ja vaikka 2 vaageria, siis jos mua hotsittaa pelaan. Itse asiassa voin esimerkiksi päättää, että juuri teitä vastaan en ota vaageria ensinkään. Se on ihan järkevääkin, jos mä en usko itsekään voittomahdollisuuksiin ollenkaan. Tai muuten vaan, ei huvita pelata. En ole velvoitettu ottamaan vaakereita, vaikka sitä kysyisitte. Aikataulut on aika tiukassa ja ajanvaraus tietylle paikalle on suositeltavaa. En ole kuitenkaan vielä päättänyt mitään selkeitä ottelupäiviä, mutta mielellään matsit sijoittuisi maanantai-keskiviikko välille sekä bountit että vaakerit. Sen sijaan bounty-matsien kanssa mä suhtaudun niihin matseihin vähän eri tavalla. Nimittäin toisin kuin vaagereiden kanssa mä voin olla niille suoraan silleen, että kiitos ei. Mutta jos joku kysyy bounty-matsia, niin mulla on enemmän semmonen tunne, että olisi ikään kuin velvoitettu vastaa haasteeseen. Eli taas vähän niin kuin viime vuoden haastesarjassa. On siis automaattisesti paljon halukkaampi pelaamaan bounty-matsin kuin vaager-matsi, mutta bounty-matseihin oikeutettujakin on paljon vähemmän kuin vaager-matseihin oikeutettuja. Näillä kaikilla edellä esitetyillä asioilla uskon, että mä oon saanut näiden kahden pelimuodon välille yllättävän hyvän tasapainon. Joten katsotaan sitten, että kuinka paljon mun näkyvällä ystävälistalla näitä matseihin oikeutettuja oikein on. Tässä on käytännössä se, mitä mulla täällä näkyy. Ja
Tässä on lista, jossa on listattu parhaimpia näkyviä arvioituja ykkösdivarin voittoprosentteja, joita mä itse pystyn näkemään. Katsokaas, mulla näkyy täällä NRin kaverilistalla vaan puolet kaikista. Ja siihen puoleen mahtuu 12 bountia ja yhteensä 30 vaageria oikeutettuja, joten todellinen lukumäärä on oletettavasti tuplaten tää. Se on vähän huono, että se näyttää vaan ne 100 ensimmäistä kaveria tai vanhinta kaveria, mitä tuolta listalta löytyy, mutta kun niitä sitten on se tuplaten enemmän täällä. Mä itse asiassa karsin täällä nyt hiljattain valitettavasti niitä, joilla ei tota PS Plussaa ole, niin jouduin poistamaan about 70 sieltä listoilta. Ja siksi, koska kaikki ei näe täältä suoraan, niin ne, joita mä en suoraan täältä näe, niin vaadin screenshottia rekordista ja tiimistä. Hyökkäys, puolustus ennen ottelua. Eli yhteensä kolme screenshottia. Rekordi, sitten se hyökkäyskalusto ja sitten se puolustuskalusto, missä näkyy myös se aloittava maalivahti ja pelaava maalivahti. Joten siinä on alustava ohjeistus, jonka mä toivon pitävän aika pitkälle silleen, että mä nyt en unohtanut tässä nyt sitten mitään, mutta nyt tähän videon loppuun mä tuun sitten esittelemään tämän RC Beast-tiimin. Ja täältä löytyy Jimmy Hayes, Ryan Johansson, Alexander Barkov, Mark Scheifele, Jared Stahl, Valeri Nichushkin, Nick Bjugstad, Riley Sheehan, Adam Lowry, Kevin Hayes, Martin Hanzal, Joe Colborne, Aaron Ekblad, Mattias Ekholm, Tyler Myers, Eric Jelino, Rasmus Ristolainen ja Patrick Wilcox. Gillesen on pelaava maalivahti. Kakkosmaalivahtille ei ole väliä. Mä todennäköisesti länttään sinne Jeniken. Alle 40 millin palkka. Ja silti tämmöset jätkät täällä. Jimmy Hayes, 198 senttiä. Johansson, 191. Barkov, 191. Scheifele, 191. Stahl, 193. Nichushkin, 193. Bjugstad, 198. 191, 196, 196, 198, 196 ja pakistossa 193, 193, 193, 203, 193 ja 196. Ja maalivahti, pelin toisiksi pisin raitin hanska, 196. Senttereiden keskialoitukset 82. Joukkueen keskikurinalaisuus 83. Joukkueen kemia 100. Ja kaikki kätisyydet kunnossa. Tämän joukkueen pelaajien keskinopeus on 98,9. Ja muistetaan se keskikunto 84. Nämä attribuutit yhdistettynä. Pystyisittekö luomaan mukaan vielä ylivoimaisemman joukkueen? Tämä joukkue tarjoaa kenelle tahansa joukkueena itsestään kovimman mahdollisen haasteen. Mä nyt en sitä pelaajana tietenkään pysty tekemään. Mutta tää joukkue, se mitä se sisältää, niin se on mun mielestä, miten mä näen NHL 16 hutin, kovin mahdollinen haaste. Eikä tän joukkueen budjetti, siis nää pelaajat, ainoastaan Ryan Johansson, on yli 86. Itse asiassa Myers on ainoa 86 vielä siihen päälle. Kaikki muussa on 85 tai alle. Joten siinä niin sanotusti on team to beat. Ja katsotaan, miten tää sarja lähtee rullaamaan. Kuinka nopeasti multa tulee loppumaan rahaa täydellisesti. Kovia pelejä tulossa. Ja tässä oli samalla tää ylivoimaisen joukkueen Beast-tiimin buildaaminen. Tai no, periaatteessa vaan näyttäminen. Mä olin tän tehnyt jo aika kauan sitten itse asiassa. Mutta se siitä. Ja odottelemaan tulevia koitoksia. Mulla on siis nyt periaatteessa 3 sarjaa Hutin gameplay-suhteen käynnissä. Ja ne on Vaagerit, Bountit, Team Buildit. Sen lisäksi Hutista on tietysti, tai siis 4. sarja, mikä nyt ei ole käynnissä koko ajan, mutta vaan silloin tällöin se on tietysti Hutin pudotuspelit. Ja siinä se Hutin gameplay, mitä tämän vuoden osalta tullaan vielä näkemään tubessa. Se siitä. Ja mitä mieltä tästä kaikesta? Kommentoikaa vapaasti. Muistutan vielä näillä rajoituksilla,
Niiden ylivoimaisesti tärkein syy on siinä, että niin sanotut panoksettomat matsit katoaa. Ja tilalle tulee entistä kovempia. Se on tässä se tärkein juttu. Ja siinä, vaikka te ette oiskaan niin sanotusti riittävän meritoituneita näihin matseihin, niin se ei tarkoita sitä, ettekö te pystyis kehittymään. Ja yksi hyvä juttu siihen, että miten te pystytte kehittymään, on katsomalla näitä tulevia matseja. Ja sitä, millaisia matseja ykkösdivarin mestaruuden saavuttaneet pelaa toisiaan vastaan. Näkemiin tältä erää.